mukavaa perjantai-aamua Ykkösen aamu-TVn urheilusta. Monte Carlo-ralli jatkuu suomalaisittain hyvistä asemista vajaan tunnin kuluttua. Tomi Mäkinen urakoi Monte Carlo-rallin kärjessä. Mäkinen ajoi eilisen avauserikoiskokeet rauhallisesti. Suomalainen siirtyi johtoon ajettuaan hurjat pohjajat kahdella viimeisellä pätkällä, jotka olivat myös päivän liukkaimmat. Ainoastaan näille erikoiskokeille ralliautot lähtivät nastarenkailla. Päivän päätteeksi Mäkisen johto kasvoi toisena ajavaan Richard Burnsiin 12 sekuntiin. Muista suomalaisista Markus Grönholm kärsi muun muassa vaihdelaatikon rikkoutumisesta, ja näin ollen hän putosi kauas kärjen taakse. Toni Kardemeister lähtee tähän päivään 6. sijalta. Eroa Mäkiseen on kuitenkin jo 2,5 minuuttia. Oli vaikeita pätkiä kyllä, että varsinkin toinen pätkä oli aika kamala sen loppupää, että tultiin todella varovasti. Juha Kankkunen on 8. ja eroa kärkeen on yli 2,5 minuuttia. Tänään ajetaan 5 erikoiskoetta, joiden kokonaispituus on 162 kilometriä. MM-osakilpailusta Monte Carlosta on Ylen kanavilla viikonloppuna useita lähetyksiä. Lyhyet koosteet alkuillasta TV2 ja pitemmät iltaisin TV1. Iltaisin tapahtumissa on tietysti myös mukana urheiluruutu. Urheilutarjonta Ylen kanavilla on viikonvaihteessa vilkasta muissakin lajeissa kuin autourheilussa. Alppihiihtokauden arvostetuin maailmankapin osakilpailu Itävallan Kitzbühelistä nähdään perjantaista sunnuntaihin Ylen TV-kanavilla. Australian avoimessa tennisturnauksessa on tahkottu 3. kierrosta. Pete Sampras oli kovilla Wayne Blackia vastaan, mutta pystyi punnertamaan voiton 2 menetetyn erän jälkeen. Tim Henman lunasti niin ikään jatkopaikan Sebastian Grosjean vastaan. Naisten kaksipelissä Anna Kurnikovaa selviytyi jatkoon myös Patty Snyder, Jennifer Capriati ja 4. sijoitettu Mary Beers ottelevat seuraavalla kierroksella. Jääkiekon SM-liigassa Helsingin IFK:n otteet kangertelivat kotikentällä. Rauman Lukko oli kaukalossa ahkerampi vieden pisteet numeroin 3-1. No oli ehkä sanotaan, että ensimmäinen erä pelattiin sitä peliä, mitä meidän pitäisi vieraista pelata, mutta sitten toisessa erässä vähän ote herpantui, että onneksi ei Hihti saanut noita maaleja aikaiseksi. Ja, no en mä tiedä, oliko toi 3. erä niin kauhean hyvä, että saatiin siinä pari vastahyökkäystä. Tämä ottelu ja nämä pisteet olivat tärkeitä, paitsi tietysti normaali voittopisteet, mutta myös sarjataulukon sijoituksen kannalta. Siinä tuli sopiva rako. Joo, ja on se siis yleensäkin vierasvoitot, niin kun meillä on ollut aika takkustuneet alkusyksistä, niin on niin hyvä, että nekin on ruvennut kulkemaan. Ja kun ajatellaan se playoffseja, niin siellä tarvii pelikulkessa ja kotona vierasta. Ja Monte Carlossa on tällä hetkellä Jyrki Kemppainen toimittajamme. Mikä on tilanne tällä hetkellä? Monte Carlo toinen ajopäivä alkoi todella mielenkiintoisissa tunnelmissa, sillä yksikään pysökuljettaja François Delecour Panizzi tai Markus Grönholm ei lähde tämän päivän erikoiskokeille. Delecour sekä Panizzi eivät saaneet autoansa käyntiin. Grönholmin auto kävi 0,5 minuuttia, mutta tämän jälkeen suomalainen joutuu jättämään leikin kesken. Eli vahva pysötalli on nyt kokonaisuudessaan poissa Monte Carlo rallin loppuratkaisuista. Samoin kävi huonosti myös Richard Burnsille, Subaru-kuljettajalle, joka tavoittelee tosissaan jopa maailmanmestaruutta tällä kaudella. Burns ei niin ikään saanut autoaan käyntiin ennen päivän ensimmäisiä erikoiskokeita, joten brittikuljettaja on myös kisasta ulkona. Mikä Tommi Mäkisen tilanne on tällä hetkellä? Tommin aamu lähti hyvin, käytiin ensimmäinen erikoiskoe starttaa tuossa suurin piirtein tunnin kuluttua. Mäkinen johtaa rallia nyt selkeästi. Carlos Sainz on toisena ja nuori Toni Kardemeister on noussut näiden keskeyttämisten vuoksi nyt 3. joten suomalaisten kannalta tilanne on aika mielenkiintoinen täällä Monte Carlossa. Jyrki, kiitoksia. Ylen kanavat seuraavat tiiviisti viikonloppuna tapahtumien rallissa. Tässä olivat Jyrkiltä viime hetken tiedot rallista. Ja katsotaan vielä nuo jääkiekkotulokset pikaisesti. Helsingin IFK Lukko päättyi 1-3, HPK Tappara 5-1, Ilves Jokerit 3-1, Pelicans Plus 2-2, Saipa Jyp 3-3, STPS 5-2.
Ja vaikka TPS on 6 pisteen karussa, alkaa tilanne kärjessä tasoittua. HPK on hyvässä terässä 3. vanavedessään Jokerit. Ja katsotaan vielä NHL-tuloksia. Siellä Carolina, New York Rangers 1-4, Tampa Bay Boston 2-4, Philadelphia Ottawa 1-1, Phoenix Buffalo 2-1. Ja Marko Tuomaisen maali ei auttanut Los Angelesia voittoon 2-5 tappioottelussa Dallasia vastaan. Näin, urheiltiin tällä hetkellä ja mitä jatkossa, siitä kertoo Petri. Se on hyvin nopeasti kerrottu. Minä luen tästä yhden uutisen Helsingin Sanomista ja sitten sen jälkeen päästetään jälkiviisaat vauhtiin. Hesari kertoo nimittäin, että yhä useammalla varusmiespalveluksensa aloittavalla on psyykkisiä vaikeuksia ja niihin liittyviä huumeongelmia, joiden vuoksi alokas lähetetään saman tien takaisin kotiin. Psyykkiset ongelmat ovat yleisin syy varusmiespalveluksesta vapauttamiseen, kertoo siis Helsingin Sanomat. Etelän varuskunnat vapauttavat terveysongelmien vuoksi nykyisin jo 10% varusmiehistä joko kokonaan tai määräajaksi. Ennätys on Hyrylän varuskunnasta, jossa vuosi sitten aloittaneista lähetettiin kotiin 18%, eli noin 80 alokasta. Tässä kuussa Hyrylässä aloittaneista vapautettiin yli 40. Huomenta ja tervetuloa. Huomenta. Mikäs näitä meidän nuoria miehiämme oikein vaivaa? Realismi. Ne on samalla linjalla kuin minä, että puolustusvoimat voi korjata tämä vanha tanskalainen idea, ne voi korvata automaattisella puhelinvastaajalla, joka ilmoittaa hyökkäyksen sattuessa, että me antaudumme. Nykyään tätä tehtävää hoitaa ulkoministeri. Leffa, nykyäänhän kenenkään ei tarvitse enää välttämättä mennä sinne. Että kylläkään tässä on kyse jostakin muusta nyt. Enkä tämä ole puolustusvoimien ongelma, eikä mikään tämmöinen, vaan tämä on näiden ihmisten ongelma. Siis siellä on jossakin nyt se mätää. Se on, on siis yksi osa ihmistä ja se on suunnilleen juuri se 1/5, eli se 20%, joka ei tätä menoa kestä. Ei sitä, ettei niillä ole ollut rajoja, eikä turvallisuutta, eikä rakkautta, eikä ne ole päässyt eteenpäin elämässä, ne ei ole päässyt näkyville. Jokainen ihminen haluaa olla jotain ja näkyä jotenkin. Ja ne on petetty niin kuin joka asiasta, niistä ei ole kukaan välittänyt. Montako, sitten tulee henkisiä vaikeuksia, sitten tulee huumausaineet ja siinä sitä ollaan. Montako leukaa menee jänne? Ei taida nykyään mennä varmaan yhtään, mutta joskus mennyt parikymmentä. Eikä se ole leuan vedostakaan, vaan se on siis henkinen ongelma. Totta kai. Tähän täytyy kyllä suhtautua vakavasti, eikä sitä saa niin kuin lyödä leikiksi. On tämä niin hirveä. Mutta on se myöskin sukupolvikysymys. Miettikää nyt, miten nuoria ahdistaa, kun ne miettii, että tässä kohta pitää elättää taas 1,5 miljoonaa lisää eläkeläisiä. Meillä on aika moni eläkepommi meidän sukupolvella tässä odottamassa. Mutta eikö se tärkeä ongelma on se, että miten edes maksaa opintolainat pois ja elättää itsensä? Näillä puhumattakaan sitten näistä eläkkeistä. Niin. Jos olisi ollutkin niillä vähän enemmän vaikeuksia, että olisi ollut niin kuin syytä tavoitella jotakin, niin varmaan menisi paremmin. Ihminen ei kestä semmoista pullamössökautta, niin kuin näillä on ollut. Siis kaikki äiti suunnilleen möyhentää ruoan suuhun ja pistää lusikalla. No, nykyään äitihän on töissä, ei se enää myös sinne. No, päiväkatarhan täti sitten. Niin. No, tämä systeemi ei ole hyvä. Tämä liittyy myöskin siihen, että vähän presidentinvaalikampanjankin kautta rantain. Että tällaiset vanhat perinteiset arvot kuin niinku fyysinen kunto, terve henkisyys, rehellisyys ja kaikkea tätä, niin ne ei merkitse kerta kaikkiaan Suomessa enää yhtään mitään. Ja senhän näkee myöskin siinä, että kun Aho yrittää nyt hyvin oikeistolaisesti verota tällaiseen kotiuskonto-isänmaa-tunteeseen, niin porvarit ei välitä siitä, ei tippaakaan. Porvarit hyökkää asevelihengessä Halosen taakse. Ei nyt. Siltä se tällä hetkellä näyttää. Tämä meillä on hyvin puoliksi kyllä. Mutta siis tämä vanha jako, siis tällainen yltiö, halleluja, isänmaallisuus, jota kokoomus aikaisemmin harrasti, ja johon nyt ilmeisesti Aho hätäpäissään yrittää vedota, niin se ei tunnu toimivan enää ollenkaan. Ei porvarit välitä tällaisesta. Porvarit ja sosiaalidemokraatit muodostaa tällaisen business- ja betonipuolueen, jolle tällaiset arvot ei merkitse yhtään mitään. Tasa-arvotaan, se on hyvin keskeinen. Esimerkiksi sosialistisilla puolueilla on ollut tämä kriminaalipolitiikka meillä viime aikoina käsissään, ja kyllä se näkee tämän saman kehityksen siellä. Siis ne ei ole välittänyt tavallisista ihmisistä ja juuri näistä, jotka nyt sortuu. Eli siis niistä ihmisistä, jotka esimerkiksi joutuu rikoksen uhriksi, vaan siellä on kehitetty sitä hyvinvointia, mutta sitä on kehitetty koko ajan rikoksen tekijöiden suojaksi.
Ja niin kuin meillä on niitä silitelty päästä, niin sitten syntyy tämmöisiä moottoripyöräkerhoja ja, ja huumausaine rikollisuus ryöpsähtää. Terapiapiirin moottoripyöräsedille vai mitenkä? No ei vaan, kuulkaas vanhat jälkiviisaat. Mm. Tekin olette joskus olleet nuoria jälkiviisaita. Ja minä luulen, että tällä nuorilla jälkiviisaalla on jotakin sanottavaa esimerkiksi tästä tasa-arvosta. Tasa-arvon suhteen mä oon sitä mieltä, että Suomi ei ole, tai siis presidentinvaali joka tapauksessa on tasa-arvokysymys. Meillä on noin 30% äänestäjistä, jotka tuntuu äänestämään sukupuolikysymyksen mukaan. Ja niin kauan kuin Suomessa ei ole naispresidenttiä, onko sitten näissä vaaleissa tai seuraavissa, niin tämä tasa-arvo tuntuu olevan semmoinen keskeinen syy, minkä takia ihmiset äänestää sitä ja äänestää presidenttiehdokastaan. Ja mä uskon, että Suomi ei ole kypsä demokratia ennen kuin täällä pystytään äänestämään muidenkin. Voi eri. Näinkin olla, ja olisi ehkä hyvä, että... Ja tasa-arvokeskustelu myöskin vaatii sitä, siis myöskin, eihän naiset dominoi koko tasa-arvokeskustelua, ja pystyy miehet yrittämään nostaa omia aiheitaan, niin ne ammutaan alas saman tien. Mutta eikö olisi parempi mennä retoriikan taakse ja kysyä, että miten esimerkiksi nyt tämä naisehdokas tässä Halonen on edistänyt tasa-arvoa? Lipposen hallitusten aikana naisten asema työmarkkinoilla on romahtanut. Joo. Naisten ja miesten palkkaero on lisääntynyt. Millä tavalla Halonen on toiminut naisten puolesta tässä hallituksessa? Tänään puhuu Kristiina-instituutissa, kyllä. Anteeksi. Tänään puhuu Kristiina-instituutissa. Puhu, mutta mitä tekee, tekoja tässä tarvitaan, ei tätä retoriikkaa ja propagandaa. Mä luulinkin, että tarkoitit on niin, että siis miesten tasa-arvoa pitää nyt pönkittää, kyllä, koska nais... No joo, niin. Mutta toisaalta totta kai olisi hyvä, että nainen tulisi presidentiksi. No, niin loppuisi tämä ikuinen kitinä siitä, että Suomi on epätasa-arvoinen maa. Ja sitten voisi palvelualojen naiset ja sairaanhoitajat ja kirjastoapulaiset, niin ne voisi sitten 6 vuoden miettiä, että miten tässä tuli elämä nyt kohennettua ja miten tasa-arvoisempia me tällä hetkellä ollaan. Ja miten naisnäkökulma näkyy Suomen politiikassa. Se mitä mä pelkään tässä olisi erittäin terveellistä kyllä, että tästä suuresta illusioonista herättäisiin vihdoin. Mä pelkään sitä, että jos liikaa nyt tuijotetaan tähän tasa-arvokysymykseen ja siihen, että naisen täytyy sen takia tulla presidentiksi, että se olisi niin kuin tasa-arvon takia välttämätöntä, niin no, silloin tapahtuu lisää tämmöistä arvojen romahtamista. Me unohdetaan sitten ne vielä tärkeimmät arvot, että ahkeruus ja totuudessa pysyminen ja uskollisuus ja, ja kaikki nämä tämmöiset. Rehellinen ihminen sentään, se, eihän se nyt tästä ole. Siitä päästään eroon sitä asiasta, kun saataisiin sen asian, niin sen jälkeen voidaan keskittyä olennaisiin kysymyksiin. Totta kai on se nyt sitä ihmisoikeuspolitiikassa tehnyt yhtä ja toista. Ihmisoikeuspolitiikka ei ole sama asia. Totta kai, se perustuu arvoihin, se perustuu sydämen valintaan ja se perustuu arvomaailmaan. Eikö se ole mielenkiintoista, että AY-liike tuntuu olevan kovasti hiljaa nyt, kun heidän oma ehdokkaansa on menossa kovaa vauhtia presidentiksi. Juuri. Olisiko syy-yhteys havaittavissa tästä työmarkkinoiden rauhallisuudesta? Tyypillistä on kyllä tämä uutinen siitä, että palvelualojen neuvottelut on tuota noin... Pannut tänään nimen paperiin vai kuinka? Toimittajat on hyvätuloisia ja ne on saanut tietysti aivan loistavan sopimuksen. Palvelualojen sopimusneuvottelut on nyt keskeytetty ja ne jatkuu presidentinvaalin toisen kierroksen jälkeen. Nimittäin silloin tulee se 1,5% ja eikä yhtään mitään parannuksia siis näille naisvaltaisille aloille. Näin tässä tulee käymään. Ja SDP-johtoinen ammattiliitto sen siunaa. Mutta tämä tapahtuu tietysti toisen kierroksen jälkeen. Hetkinen. Semmoinenkin näkökohta on, elämässä on muutakin kuin presidentin vaali. Orakkelimaisen lausunnon tsekkaamme sitten myöhemmin. Mutta elämässä on myös entisiä presidenttejä. Kohta meillä on yksi entinen presidentti. Sinä nimenomaan itse sanoit, että sä haluat herättää jotakin kysymyksiä. Joo, nyt on taas tullut julkisuuteen sitä vähän enemmän siitä, että mikä on hänen sitten virkansa sen jälkeen, kun hän alkaa olemasta Suomen presidenttiä. Kun alkaa haista palaneen käryä, ei se olekaan mikään kansalaisjärjestö, sen rahoituksesta ei saatu selvää, vaikka NTV3 sitä koetti selvittää, ja siinä on yksityinen rahoittaja. Ehkä juuri sen takia. Siinä on yksityinen rahoittaja, ja mulle heräsi semmoinen epäilys, että ei kai se vaan ole George Soros, koska Ahtisaari kävi George Sorosia tapaamassa syksyllä New Yorkissa, ja nyt hän äskettäin piti juuri puheen, jossa hän kertoi, että Soros on hyvä jätkä.
Se tekee meitä, hienoja asioita. Ja meitä toimittajia syytetään konspiraatioteorioiden kehittelyksi. Mutta mä olisin hirvittävän hämmästynyt, koska Itä-Länsi-instituutti nyt kaikkien tutkijoiden mukaan ei ole mikään tiedettä tuottava instituutti, vaan se on lähinnä semmoinen herraklubi ja se mitä ne julkaisee on kokousmuistioita. Se ei ole tiedettä eikä tutkimusta, vaan kokousmuistioita. Ja jollakin on nyt sitten halu maksaa suuret rahat entisille poliitikoille ja valtion päämiehille, jotta ne pääsis kabinettiin keskustelemaan niiden kanssa. Näitä on muitakin ryhmiä. Sopis Sorosille. Näitä on muitakin. Tämä on tämä Bilderbergin ryhmä esimerkiksi, joka ilmeisesti on vielä vaikutusvaltaisempi, johon Suomesta kuuluu ilmeisesti Ollila ja Ahtisaari ja joku ehkä Ilonenkin. Mä en ole aivan varma. Sitä ryhmää ei Yhdysvaltain huumevirasto seuraa niin kuin Sorosin toimintaa. Ei, koska se on kai hyvin lähellä USA:n viranomaisia muutenkin. Tämä Bilderbergin ryhmä. Että tämä on mielenkiintoinen kysymys. Ja jos tämä kaikki tämmöinen, nämä kauhuskenaariot pitää paikkansa, niin silloin mä oon kyllä kamalan pettynyt. Mun mielestä sinähän Suomessa on tapahtunut. Sinähän rupeat tutkimaan. No mähän tutkin tätä, päätä sitä, joo. No mitä Koolista? Koolille käy sitten. Ei voi sanoa paremmin tai huonommin. Että sehän oli ihan selvä siis, että kun on liian kauan, liian täydellisessä vallassa, niin rappeutuu. Valta rappeuttaa. Näin siinä käy. Tämä on meillä suuri vaara sosiaalidemokraattisen puolueen kanssa täällä. Että se on kyllä niin itsevaltiasta valtaa käyttänyt, että varokaas vaan. Äänestäjien pitäisi oikeastaan pitää huolta siitä, että vallanpitäjiä aina silloin tällöin vaihdettaisiin. Haluaisit kenties rikkoa tämän demareiden värin suoraan? No siihen nyt lähinnä ajattelin. Taas ollaan taas se keksi, mitä mä tarkoitan. Mä sanon, että se on sellainen älykkö. Näyttää siis asia, Koolin asia, tämä skandaali on vakava siinä mielessä, että kun ajatellaan, mitä tapahtui Italiassa 90-luvun alussa, siis koko poliittinen järjestelmä kerta kaikkiaan romahti. Kaikki keskeiset sodan jälkeiset poliitikot, sodan ajan jälkeiset poliitikot Italiassa saivat mennä. Jotkut lähtivät maanpakoon. Craxi kuoli äskettäin tai pari päivää sitten Tunisiassa. Ja siis se johti siis totaaliseen poliittisen järjestelmän romahdukseen. CDU on Euroopan suurin demokraattinen puolue. Ja tällaista tapahtuu EU:n ytimessä, EU:n sydämessä. Demokraattinen puolue. Ja siis siinä noin nimellisesti demokraattinen puolue. Ja tähän panee ajattelemaan, että mille niin kuin perustalle on rakennettu sitten esimerkiksi EU, jossa CDUlla on äärimmäisen tärkeä rooli. Sille perustalla juuri. Ja EU:n parlamentti. Nämä samat ihmiset dominoi kaikkia näitä EU:n instituutioita. Sano nyt Janne jotain. No mitä tähän voisi sanoa muuta kuin, että ei kun mä sanoin Jannelle, en mä sanonut sulle. Hyvä. No sano Janne jotakin. Ikävä tulla näitä suurmiehiä. Niin tulee muuten. Joo, silloin kun niillä oli vielä ihanteita ja arvoja ja oikeita asenteita ja haluttiin tehdä työtä yhteiskunnan puolesta. No kyllä. Anteeksi. Sano Janne, kun olet nuoren sukupolven edustaja. Nyt se on nuoren. Viimeksi oli keski-ikäisen. Niin tässä ohjelmassa. Sano lyhyesti please jotakin siitä, että onko tässä on nyt puhuttu taas AY:stä, tässä on puhuttu sosiaalidemokraateista, tässä on puhuttu niin kuin presidentin vaalin osittain myöskin muuttumista puolueen luoteeksi ja niin edelleen. Mutta on puhuttu hyvin paljon tässä niin edelleen tämmöiseen vanhaan karttaan sidotuista asioista. Onko nämä asiat enää mitään puolueasioita? Kyllä ne on edelleenkin. Mä uskon kyllä, että politiikka tarvitsee politiikkaa. Mä en usko siihen, että tulisi mitään muita liikkeitä tai kolmansia voimia tai kansalaisjärjestöt oikeasti pystyisi muuttamaan yhteiskuntaa. Ne pystyy tuomaan yksittäisiä teemoja esille, mutta kyllä se vanha toi vieressä oleva talo todennäköisesti pyörittää vielä meidän pikkuasioita täällä tulevaisuudessakin. Se mikä voi tulla politiikan tilalle on mafia. No ei nyt Suomessa sen. No mutta ei Venäjällä tuossa niin kaukana ole. Venäjällä kyllä on otettu ei Suomessa. Sieltä niin paljon mallia kuulee. Että nostan esille vanhan idean, politiikka takaisin politiikkaan ja sieltä se kyllä tuleekin. Mutta kansalaiset ehdot voitaisiin nostaa niitä yksittäisiä teemoja siinä totta mielessä. Totta kai. Tervetuloa vaan. Merkitys kasvaa. Tästä. Me menemme. Uutisi. Minne? Uutisi. Hei hei. Mistä tulemme?